Niin. Taas hommia. Joo. Ilmassa tuoksuu rakkaus. Ehkä se on Sanna. Tässä henkilökuntaa seilaa aika tiuhaa, yllättävän vähissä vaatteissa ympäri täällä pitkin katuja, mutta varmaan ne seilaa niinku ton STM:n ja onko sitten toi tiede- ja kulttuuriministeriön väliä vai mitä, kun täällä on eri paikkoja rempassa sun muuta, en tiedä mitä. Mites muuten, jos mulla jossain vaiheessa on järjestettävä tehtävä, mitä on tehtävä? Mitä täällä on? Ei tietysti, ei mielestäni ole tarjottua mahdollisuutta, eikä muutenkaan tietysti, jos se on tiedä. Adunmies ei periaatteessa tule vaan. No mutta, no niin kuin vakavasti puhuen, niin kyllähän tässäkin ministeriössä varmaan Kiurulla ja Pekosella mieli aika maassa viime päivinä tapetilla olleen lastensuojelumeiningin suhteen on. Niin tulisi mun mielestä olla meillä ihan kaikillakin, että siinä mielessä tämän kierroksen tätä julkista repostelua mä kyllä ymmärränkin. Tommonen aivan täysin käsittämätön sadistinen nuorten murhan kanssa leikkiminen ja sen jopa toteuttaminen, niin kyllä se ansaitsee oikeasti nyt kunnon läpikäynnin. Niin kuin on puhuttu, että niin kuin tuomioita voi olla tulossa aikuisillekin, niin no, joka tapauksessa niin tuommoista ei vaan voi päästää käymään, ja semmoinen on päässyt käymään. Et kyllä se pitää katsoa ihan loppuun asti. Mitä, missä, kuka, miksi ei tehnyt mitään. Kiuru tuli tosta taas äsken sisään. Moikkas matkalla, mutta ei kerinny sen kummempaa. Puhu kännykkään samalla, niin ei jää se katso. Vähän veskihätä kyllä alkaisi olemaan. Tässä nyt pystyis, sään puolesta pystyis olemaan tänään heittämällä paljon pitempäänkin, mutta kun eihän toi timputin vaksi päästä mua tuonne sisälle. Vaikka kysyin. Hei, mä laitan aina sitten edellisenä päivänä kommentteihin lopuksi vaikka, että jos mulla on tiedossa, että mihin aikaan mä oon täällä seuraavana päivänä tai minä päivänä nyt onkin sitten, niin en kiellä kyllä ketään tulemasta moikkaamaan. Mukava vaan, täällä olisi seuraakin olla välillä.